moi. Mulla on vastaus joka kysymykseen, näin sanotaan. Mutta mulla on myös kysymys joka vastaukseen. Miksi jokereita arvostellaan? Ihan aiheesta siitä, että ne tänään torstaina pelaa Minskissä Valko-Venäjällä. Sen sijaan, miksi niitä ei arvostella siitä, että ne suunnilleen kaikki muut matsinsa pelaa Venäjällä? Onko Venäjällä ollut vapaat ja reilut vaalit? Noudatetaanko Venäjällä ihmisoikeuksia? Eikö Venäjä ole juuri yrittänyt murhata johtavan oppositiopoliitikon? Myönnettäisi edes, että meillä on kahdet standardit. Toisia diktatuureja kohdellaan eri tavoin kuin toisia diktatuureja. Erkki Tuomioja esitti sen villin ajatuksen, että valtio ostaisi Kaipolan tehtaan edullisesti ja jatkaisi sen pyörittämistä. Pääministeri Marinkin sanoi, että jos hän saisi päättää, niin tehtaan toiminta jatkuisi. Herää kysymys, miksi pääministeri Marin ja demarit eivät sitten aja tätä asiaa? Kun pääministeri Marin oli puhunut demareiden puoluekokouksessa 6 tunnin työajasta, niin demarit on rientänyt selittämään, että se on tällainen visio, se on tällainen unelma. Eikö pääministeri Marin samalla vaatinut, että seuraavan puoluekokouskauden aikana, eli 3 vuoden aikana, demareiden pitää tehdä konkreettiset askeleet yhdessä palkansaajajärjestöjen, ei palkanmaksajajärjestöjen, kanssa siitä, miten tämä tavoite saavutetaan. Ei siis pelkkä visio tai unelma. Edellisen hallituksen aikana solmittu kilpailukykysopimus toi tähän maahan vähintään 10 000 työllisiä lisää. Eikö olisi parempi, että paikallisesti voitaisiin sopia esimerkiksi työajan pidentämisestä sen sijaan, että kaikki menettävät tuolla työpaikalla työnsä? On järkyttävää, että Suomessakin jotkut turvapaikanhakijat ovat joutuneet työskentelemään täysin epäinhimillisissä oloissa, esimerkiksi etnisissä ravintoloissa, rakennusalalla, siivousalalla. Eikö tässä olisi oikea menettely se, että nämä työnantajat, nämä yrittäjät, jotka myös ovat ulkomaalaisia, niin heille sanottaisiin todella tiukasti, maassa maan tavalla tai maasta pois. Hei, minne te olette menossa? Ettekö te mene puskapissalle?